Iivari Vihanto bussi starttaa ihan kohta kohti Lakeuksia. Millä mielentilalla tänään tuohon bussi hyppää? No oikein hyvällä, että pelipäivä ja kaunis keli ja kaikki hyvin. Niin nyt ollaan kyllä päästy mukavissa keleissä pelailemaan. Tänään mennään Jymy Jussien vieraksi, heitä siellä voitto alla. Minkälainen kotijoukkue siellä Jymy odottaa? No Jymy Jussithan on nuori joukkue, jolla on kova yllätyspotentiaali ja hyviä pesispelaajia. Ja nyt on toki hyvä voitto alla niillä, niin hyvä meisinki, mutta on myös 4 pelin viikko ja nyt on se 4. peli tähän viikkoon, niin ne voi olla väsynyttä, mutta hyvällä drivilla tulee vastustaja. Niin siellä on ainakin muutama tuttu kaveri, Samuel Huotari ja Veeti Kokko. Minkälaisia kavereita nuo? No hehän ovat nuoria hyviä pesispelaajia ja on todella kovia pelimiehiä. No mitenkä Iivari itse nyt pyöräyttänyt vähän omaa alkukautta, oot nyt saanut tuossa kärissä rouhia ja sitten avata peliä tuossa keskipalkissa ja lyödä myös juoksuja siinä, niin minkälainen on ollut alkukausi omaa silmä? No ihan hyvä ja semmonen tasapainoinen sinänsä, että pikkusen ollut Helsingin pelissä oli vähän vielä hakemista, mutta sen jälkeen Tekonurmella on sisäpelikin kulkenut ja ihan mukavaa ja juoksujen lyöminenhän on aina mukavaa. Sitä ei tullut viime vuonna tehtyä tavallisia ollenkaan. Jatketaan siitä siis tänään sitten tuolla Seinäjoen laajalla Unico-areenalla. Kyllä. No niin, ei muuta kuin tsemppiä iltaa. Kiitos.